No niin, tervepä terve taas kaikille, niin kuin näette, se on Klapa täällä jälleen ja nyt lähdetään jatkamaan mihinkä eilen jäätiin, eli meillä jäi auto tien varteen, muuttohommat hakkas paskaa niin sanotusti, koska oli kaikkea muuta tekemistä, mikä oli mielenkiintoisempaa kuin se muutto. Nyt tässä katsellaan vähän ympärille ja mietitään, tämmönen mietintärööki, niin se on siellä nyt ja Eli, täällä on meillä hiase nyt ja onkohan se sohva täällä jossain muuten, koska se sohva on se tärkein. Miksi minä tulin tänne kotipihaan ylipäätänsä? Hetkinen muuten, minnekä se on hävinnyt tästä? Tuolla. Joo. Tätä sahaa huuttaa. Metsuri on työhommissa ja antaa sen häiritäntää mennä vaan. Sohva tästä kyyttiin, sitten otetaan tuo paku alla ja lähdetään tuonne kylälle hakemaan ruokatarpeet. Ja sitten ajetaan sinne ja tehdään mukavat oltavat sinne koppiin, mutta olisiko täällä jotain tarpeellista, mitä tarvittaan? Ei taida olla. Ja kommenttiakin pyysin. Mitä voitais niinku laittaa sinne, mutta ei ainakaan vielä tullut, kun tää nyt nauhoitan tässä 3:30 aikaan. Video tuli just itse ulos, se eilinen jakso, niin en mä ottanut odottaa, valitettavasti. Olisikohan mopo ottaa hyvää? Ei sitä tarvita, koska hyvä on kotonakin olla kulkupeliä. Elikkäs. Tästä alkaa matka kylään, voitais samalla tulla satsuman luna käyvä, minkä se jäi eilen kahton vähän. Mikä olisi se vika, jos nopeasti löydettää se vika, niin voitte samalla matkalla yrittää ottaa varaosiakin siihen sitten. Näin lähtee hiase käynti. Tästä se matka alkaa, toivoton matka kohti kyllää. Ja minähän muuten tuossa eilen tein ton Discordin valmiiksi. Sitä on niinku kyselty jonkun verran, että Discordi, nyt se on. Linkki on allalla. Sinne vaan kaikki, ketkä haluaa, niin voitte liittyä sinne kanavalle. Sitten se on niinku semmonen oma rankkisysteemi, eli kun sinne tulee ensimmäistä kertaa, niin ei oo mitään rankkia, vaan minun pitää niinku laittaa teille rankki, ja se eka rankki on jäsen. Eli kun mä näen, että tulee uusi tyyppiö paikalle, minä lyön sen jäseneksi, sitten työ otte jäseniä. Teillä on niinku oikeuksia puhua ja kirjoittaa viestiä. Sellaiset perusoikeudet on. Ja toinen rankki, mikä tulee olemaan, on VIP, eli VIP-jäsen. Sen niinku voi ansaita kuka vaan käyttäjä osoittamalla olevansa aktiivinen sillä Discordin puolella ja käyttäytymällä tosi hyvin, auttamalla muita. Sille voi päästä VIP-jäseneksi. Ja sitten kolmas on moderaattori, mikä on niinku semmonen lukittu teiltä. Sinne otetaan vaan semmoisia, ketä minä tunnen oikeesti. Tosi luotettavia henkilöitä. Niinku en sano, että ei katsojat ole luotettavia, mutta kun minä en teitä tunne sille henkilökohtaisesti, minä en voi tietää yhtään. Eli elkee suuttuko ja sitten ei rankkia ruveta pummimaan. Kaikki on samalla viivalla jäseniä alussa, sitten ruppette raidaamaan sitä tai grindaamaan sitä rankkia ne ylöspäin VIP-jäseneksi. Sitten voi tulla myös ottaa muitakin rankkia sinne. Eli semmoista. Se tulee niinku olemaan summerkaari, puhekanava, tekstikanava, missä voi kirjoittaa, jos haluaa puhua. Sitten kaikkea muuta yleistä kanavaa, missä voi höpöyttää kaiken maailman kuulumisia sun muuta. Eli semmoista on luvassa. Sitten sillä on kaikkia hymiöitä lisätty Klapan toimesta, eli kaikkia summerkaarihymiöitä, kaljakoria, on makkaraboksia. Teimon kuvaa löytyy. Viinapullo, ihan kaikkien niinku summerkaari esineitä löytyy. Hymiöistä sitä voi käyttää kaikki ihan vapaasti. Eli semmoista on niinku luvassa. Käykää ihmeessä liittymässä sinne. Se on mukava paikka. Sääntöjä nyt ei oikeastaan sille oo, mutta kaikki muistaa sen, että järkeä saa käyttää, ettei ruveta kiusaamaan siellä. Eli käyttäytyy hyvin. Sillä on semmonen yksi osio, mihinkä voi laittaa kaikkea paskaa, niin nimetään kaatopaikka. Jos jollain niinku pärisee ES, niin sinne voi mennä sitten huutamaan kaikkee. Mitä mieleen tulee, purkkaa niinku paineita sinne.
Oho, junaakin tulee sieltä. Kohta ollaan muuten perillä Satsuman luona. Saa nähdä mitä se on käynyt. Onko se valunut sinne oijaan vai ei? Vähän pelottaa etukäteen se homma. Eikö ei se ollutkaan tässä vielä? Se oli tuolla eessä päin. Ei mennä tää mappiakaan enää ulkoa muistako. Ollaan ihan pihalla taas. Pihalla kun lumiukko. Elä, mene sinne ojaa. Mutta ajaminenkin ihan... Ihan perseestä ajan nytte. Ja peli ei oo niinku vissiin tullu mitään uutta. En ainakaan huomannut, että ois tullu. Nytte ollaan perillä. Tuon mukaan jälkeen tuolla takana on Satsuma. Jos se ei oo Turu, ei ois ajanut sen päältä, se ois kaikki hyvin. Nimittäin Turuhan tulee aina täältä päin. Se on varmaan se tonne mehtään työtänyt sitten ja... Tarvittaan paskarikat saa hinaa. Tuolla se on, ei oo Turua vienyt sitä mehtää. Jollaan... Jakso ensimmäisellä päätepysäkillä. Tai väliä tämmöisellä pysäkillä. Nyt ruvetaan tsekkaamaan tämä Satsuman tilanne. Hajosko kansipahvi? Se on minun oma epäily. Ei hajonnut. Okei. Toinen on mikä voi olla, että akku hajosi, koska... Mulla on vähän 5 virrat sisään, se sammuu vaan yhtä äkkiä. Eli nykyään voi akku hajota, niin se akku voi olla paskana nytte. Männät on paikalla, eli se ei ole se vikaa. Hihna on paikallaan. Tuo on jäänyt auki. Oho. Tässä kirjattua ehkä. Joo, eli käs. Vika varmaan on tuo akku sitten. Tai voisi olla tällä ylläkin kuin näistä. Rocket-coveri voi olla paskana myös. Kyllä näyttää aika suoralta, että se ei kyllä rikki varmaan oo. No, lähdetään jatkamaan matkaa, niin päästään sen kylälle joskus ja muuttohommiin. Tänne ei muuten tuleeko tämä muutto, hässäkkä. Sitten ensi jakson tehdä jotain... muuta hauskaa. Siellähän ei voi savettaa tässä muuttopaikalla, se on niinku huono homma. Aina pitää ajaa kaupalle savettamaan lähimpään paikkaan. Mutta niinku voihan sinnekin tulla se... huusi sitten, että voi savettaa, eihän sitä tiiä. Nyt tulee paha mutka. Vähän tuntuu, että mä pelikin nyt pätkivän jostain syystä. Onkohan mulla liikaa taas pelissä noita itemeitä, että se ei moottori kestä. Sillä käy ylikierroksella konneet. Joo, hyvin alkoi tämänkin jakso. Huomaatteko mitä tapahtuu? Klapa ajoo puuhun. Se perus pikamutka, mikä ennestää astmatitietä, niin siihen kolahti. Ja nyt kävi tälle. Voi harmin paikka, mutta onneksi on mopo siellä pihassa nytten, niin... Vähän takapakkia, mutta vielä ollaan pelissä mukana. Peli johtaa tällä kertaa niinku 1-0. Voi. Veturi pallaa. Oma mokanto oli vaikka... En tullutkaan kovasti, mutta ko... Sitten löi jarrut pohja, kun meni pitkäksi, niin tietenkin meni lukkoon kaikki ja se valui sinne puuhun ja... Pikku se hipas, niin henki pois. Voi. Tämmöstä taas tämä touhu, kun uusi viikko on alkanut, niin... Näköjään tämmöiset kuijet on tällä viikolla, että kuollaan koko ajan sitten. Nyt pitää toivoa, että mopossa on sitten bensaa tarpeeksi, että päästään tuonne kotiin ja tuonne kylälle. Ui saakin, kun röyhtäilytkin iskee, että päälle. No, lähdetään jatkamaan matkaa. Kaikki taas alusta. Täällä oliks noppee vettä, kun voi oikoa tosta raiteten kautta. Ja monen 3 minuuttia niin ollaan perillä, jos ei aita mehtään tälläkkiin. No niin, nyt te ollaan päästy kylälle ehjänä. Moporesu meni tosi hyvin. Mitä nyt kerran leisin kylellä ja tuli muutama naarmu, mutta se nyt ei haittaa. Nyt toivotaan, että tuo Teemu kauppa olisi auki vielä. Näyttää, että aika ilta on. Oo auki. Jes, kiitos Teemu. Kiitos rakkaus. Anna pysy. Mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? En tiedä mikä lennätti, mutta... Ikävä oli kyllä Teemo. Tikkäs akku ladetaan tuonne. Joo, lähellään tuosta. Morjes.
moro vaan sullekin. Elikkä nyt tarvittaa sitä elintarviketta, mitä syyväis tuolla kotipuolessa. Maitoa tietenkin. Makkara, niin jumalan paljon, okei. Semmonen sanaa sieltä. Ja kaljaa pari koria. Tuolla määrällä kyllä pärjättään. Voidaan niinku hyvillä mielin asua uudessa kodissa sitten. Ja näin. Elikkä siitä vaan tavarat kyytiin ja... Teimo. Avaapa tuo pupi, kohta mä tulen käymään täällä päin. Koska... Siellä voi savettaa edelleenkään, niin meidän pitää tulla tänne. Okei, saako se nyt jo pupi? No, mikä siinä hyvä palvelu. Niinku viiän kamppet sinne kotiin ja sitten voi vaikka päätä vähän... Forstia ja sitten tullaan takaisin tänne kylälle savettamaan. Tämä edistyminen. Noin, tavarat on nyt siellä. Akku pitää saa talteen ja mopo kyyvistä pois, koska se painaa niin pirusti. Oho, sehän lenti. Nyt käyvät sä äkkiä. Vaikka kahvilla, ei tarvii kaljaa juoda tänne. No päivää taas. Ja pitkästä aikaa nyt pelataan markkalamma, teki mieli pelata jotain. Pari kymppiä sisälle, alku kassa. Lyyvän tuonne noin ja ai. No puhupa jotta Teemo. Meleikkeen tuli voitto. Riittääkö nyt? Ei. Voi. Ehkä parempi tuuli tulee tuolla korttipöyvässä sitten. Joo, ei anna mitään. No mä tilaan, että sä makkaraperunut ja lähden pois. Morjens! Työn vaan iteenne. No. Tähän ukko tuohon hyllyn kiinni. Joo, nyt lähettää. Ja vielä voitte kommentteja laittaa sitä, että mitä voitais sinne viiä sinne kotipaikalle sitten. Ja vielä palataan Discordiin sen verran, että siellä voi niinku estintyä jotain ongelmia, koska minä olen aika uusi käyttäjä sen osalta, niin eli välttämättä ihan kaikkia temppuja tiiä vielä, niin ne voi olla pikkusia ongelmia joissain asioissa, mutta ne kyllä korjattaan mahdollisimman nopeasti, että malttakee, hyvä tulee. Sitäkin saadaan kyllä hyvää yhteisöä aikaiseksi varmasti, jos sinne tulee nyt joku ees. Pari tyyppiä tulukee ees, please. Lapaa pyytää nätisti. Tulee olemaan tosi mukava homma se. Minäkin sitten siellä paikalla yleensä oon. Ainakin siellä chatin puolella kirjoittelen kaikkee. Niin voisi tulla sinnekin morjastamaan sitten. Ja mikä tärkeintä, voitte niinku keskenään kommunikoida sitten. Pääsit niinku katsojatkin kommentoimaan muualla, kun tullaan YouTubeen kommenteissa. Joku voi saada vaikka uuden kaveri, eihän sitä tiiä. Tai muutaman pelikaverin voi saada itsellensä. Ja olisi mukava homma. Ja sinnekin voisitte saada bänni, että... Jos rupeet rollaamaan, niin... Pasara heiluu aika nopeasti ja takaisin ei ole kyllä tulemisen sen jälkeen enää. Ei hitto, turho tulee. Vai jarruta! Eikö se menee tuonne päin? Ei mitään hätää, väärä hälytys. Nyt te ollaan uudella kotitiellä. Pistäkää maisemaa mieleen. Onko tänne sitten mitään lisätty? Uutta. Ei näköjään. Samaa mökkiä. Samaa raunio edelleen. Ja siellähän on se... Peura vai mikä tämä tuli sikaan tämä oikeesti on sijaan. Niinku sijaan sorkat tällä ukolla oikeesti on. Sijaan Matti. No. Tulin tänne asumaan. Mitä oot mieltä siitä? Haettaako? Voin hieroa kyllä sitten niskoja tai hartioita. Niinku vuokraks. Maksettaa sitten vuokra luonnossa. Käykö? Joo, hyvin käy. Nyökkäys käypi. Joo, kyllä nyökkäs. Se on hyvä homma. Tämmönen ympäristöystävällinen vuokranmaksu tällä kertaa. Eli kaljat laitetaan nyt tuohon. Hyvään pinnoon.
olla tosi tarkkaan, kun kaikki ollaan nätisti rivissä. Ei saa yhtään olla vinossa, muuten tulee sanomista. Nui justiinsa. Onpa tarkkaa työtä. Sitä avataan kontti. Täällä on lissaa kaljaa. Tai sitten ei. Onhan täällä hyvää. Tohva on tärkeä ottaa. Tässä me nukutaan sitten aina. Kun väsymys iskee. Nui, se on vähän vinossa, ei haittaa. Ja sitten viimeinen kori täältä otetaan. Vähän vaijaa, se kikkeleepaa tänne. Saat sinäkin ottaa, jos haluat. Ei oo niinku mitään rajoituksia. Pää vaikka kännit siinä, kun jaat korttia. Parempia se on meille, kun voidettaa sen rahaa, kun jakaa ja umpi kännissä. Ja sitten ruokatarpeet. Onko toiveita, mihin laitetaan makkarat? Laitetaan tonne, noin, tonne päälle. Sitä avattaa. Näin. Se on siinä. Onpa muuten nätti. Otetaan nyt akkukin tähän käyttöön. Tähän virtaus loppuu tuosta lyhyistä tehot. Elikkäs näin lyhyvän akku pöydälle. Näin. Sitä saadaan sitten vaikka kahtoa telekkaria sen akun voimalla ja sitten tärkeä esine eli sohva. Mihin tämä nyt laitetaan? Varmaan tänne nurkkaan, jos se mennee. Ei oikein halua mennä tuonne. Joo, ei oo hyvää tuolle. Entäs jos laitetaan tuohon? Mennäänkö vielä tähän sitten nukkumaan, jos kuollaan, niin se on aika mukava. No, ei aina nukkua ees. Tuolla vilahti jossain. Persi alla, sliippi. No, nukuu. Hei, haloo. Eikö väsytä ukkoa? Miten se on näin vaikeeta? Tuolla. Näin, pöyvä alle nukkumaan. Elää lyö päätä siihen, kun nouset ylös. Elää lyö päätä. Hyvä, ei kuoltu. Ja täällä meidän kaveri kahtoo, että pelataanko korttia. No pelataan kohta. Mä katsotaan sitä virrat pois. Tuossa jää tuohon tuo kannu. Vähän on pimmeitä, niin kun pitäis saa valloita, niin ehkä pitäisi mykiltä hakea toinen lyhty tähän vielä. Se on aika hyvää. Sitten ottaa semmoista viihdykettä myös tänne. Taskulampukki on hyvä kyllä hakea, en tee kyllä yhtä missä se sitten on. Mutta nyt ruvetaan pelaamaan uuden kämppiksen kanssa korttia, paljon laitetaan pettiä. Pari sattaa, oho! Oh, vaan humalassa nyt. Ei, menepä nyt kotiin sitä. 15 saattiin. Kyllä väjettää. 17 jäähään. Mitäs sijansorukka antaa meille? 12. 19. Voi samperi. Ensimmäinen tappio. Nyt tuli hyvä. Tässä kyllä paha, jos nostettaa iso luku, niin ei, 16 vielä nostetaan riskillä. Ai ai ai. Se on siinä. 21. Automaattinen voitto. 14. Vajetaanpa yksi. Hei. No, nyt se veti liikaa niitä. Tänä. No niin. Se on huijattu olo taas. Nyt on 12. Joo. 18. Tähän on pakko jäädä nytte. Mahakikurnik on niin näläkä. Ai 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 ai. Onko sulla mitään syömistä? Ei tuo paljon puhu. Harmi kun ei puhu. Ja voitto, ai jaa. Nyt pelataan viimeinen. Voittaja ratkee tähän. Saat olla 2-2 voitot nyt, eli häviä jää tiskaa, käykö? Joo, hyvä. 10. 19. Ehkä luotetaan tähän. Tais tulla sijansorkalle tiskin vuoro nytte. 7 on nytte sillä ja 9. Nostan vaan yli. Yes. Eikö vaan tiskaa, vaan mä sehän paariin, niin tulen takaisin, olisi parasta olla, että tiskit on tiskattu sitten. Käykö? Joo, hyvä. Järvestä saa sitten vettä otettua.
Tuosta kaljanaamarista lähdetään takaisin kylälle. Jos keretään vielä ryypätä. Jos ei keretä, niin luetaan saveittamme ja opetetaan hommatta. Otetaan kuvaa vielä tästä uudesta kämpästä. Näin, vähän on sotkunen vielä. Ei oo tuo sijaisarukka siivonut vielä. Ehkä se siivookin samalla, yllättää. Nyt on vaan paska käynti ja hommii. Pakilla vaan nätisti näin ja sitten oho, laitettiin kyllä vähän huonoon paikka. Sitten valot päälle. Mistä sen saattiin päälle? Tuosta noin ja matka jatkuu. On mukavaa. Nyt on muutto tehty. Voitte laittaa niinku kommentteja vielä niinku ideoita, mitä tonne voisi viiä. Että niinku tulee vähän kodikkaampi olo tuosta kämpästä. Oho, onpa muuten pomppusta tietä. Keijo jarruta! Huhhuh, oli lähellä. Kuolema kutsuu meitä. Oletko valmis? Tupakka huulla ja tässä poltetaan samaan aikaan. Yhdellä källä väjettään. Rattimiehenä. Nyt ei muuten passaa kuolla. Muuten ollaan kuseessa. Niin varovasti vaan tuonne kylälle valutettaa tämä auto. Sitten ensi jakso en tiedä yhtään mitä tehdään. Niin kuin voitte toivoa, että tulisi päivityksen tynkkää, niin voitte sitä testata. Jos ei tule, niin pitää taas sitten miettiä vähän ennakkoon. Ettei nyt ihan lonkata rupee vetämään, siitä tulee, mittako. Ei keksi mitään sitten. Oi, kun meinaa vettä tuonne oijan päin. Mulla on semmonen olo, että pupi on mennyt kiinni jo. Eikö ookki? On niin valoosa tällä ulkona nyt jo. Oho, puuukko menee sinne. Naapurita perimään velkoja. Joo, se pupi on kiinni nytte. Voi voi, no lähetän savettamaan lyyvä pillit pussiin. Mukava jakso oli kyllä nytte. Saattiin hommat hoidettua, mitä alustavasti oli puhe ja kuoltiinkin matkalla kerran. Mene säkin kotiin. Nyt vaan savettamaan ja se on siinä. Laittakaa kommentteihin, mitä olette mieltä. Onko meillä hyvä kämppis? Sijaansorkka nimeltään. Elikäs näin vaan, näin kuviin vaan ja lapa kiittää, se on morjens!